Vielä olisi tilaa yhdelle yömyssylle ja mullehan kelpaa vain paras. Kohta selviää, mikä on Suomen ykkösdrinkki. Kokteilin Suomen mestaruudesta taistelee 10 finalistia. 7 minuutissa tulee luoda 7 vapaavalintaisesta raaka-aineesta täräyttävä juoma. Suomen mestari cocktailmaakari on täällä tänään. Kim-Peter Hyöty, tervetuloa suoraan lähetykseen ja onnea! Mitä löytyy voittajakoktailista? Voittajakoktailista löytyy säilykepersikkaa, sitten löytyy mango-siirappia, Finlandian mangoa, Di Kaiperi mangolikööri, vähän kurakaosiirappia ja sitruunamehua. Sitten vähän tuommoista erikoista koristetta vielä siihen, kiekuraa ja väkkärää. Ja idea on semmonen, että sukat makkaralla, lasi ja Marimekon tyyliin juoman nimi on Marin Mekko. Marin Mekko, no Aika niin. makealta kuulostaa tämmöiseltä kossuissa kansalle, mutta tätähän pitää maistaa vielä sitten. Pitää sekoittaa. Ai anteeksi. Mitä kuuluu sanoa? Hätäisimmät. Joo. Hätäisimmät heti. Pitäisikö Mikolta ihan ottaa pois? Olisiko parempi näin? Ota se 2. Mitä kuuluu sanoa, kun cocktaililla skoolataan? No kaikki sanoo, että kuinka ihan niin kuin haluaa, että kippis, cheers. Cheers. No kippis, cheers. Kuinka vaan, että Chin. yksi kaveri huutaa aina, että punaviiniä, kun ottaa huika. Oli sitten se mitä vaan. Kippistä. Ottaako mestari itse vai meneekö tää ihan... No, kyllähän tässä hyvässä seurassa voisi No niin. ottaa. Aivan. Sampo saa sanoa ensin kommentit mausta. Heido. Heido. No onhan se. On se hyvä. Kuultaako se maistuu? Ai et. Makeus, mutta sieltä tulee myös se sitruuna mukava terä, ei ole liian ätläkkä. Aivan. Erinomainen. Hei, miten teatterissa, kun teatterissa aina väliajalla juodaan viinaa, niin mitenkä paljon se poikkeaa tai muuttuu se yleisö sen väliajan jälkeen? Onko hauskempi näytellä se toinen puoliaika? Kyllä se yleensä on hauska, mutta ne, jotka on juonut ennen esitystä, niin ne on sitten aika ikäviä siinä väliajan jälkeen. Selvä. Okei. Tää tiedoksenne teatteriyleisölle. Kaikki kertautuu. Eiköhän laittaa meidän Facebook-sivuille drinkin ohje, mikäli mestari sallii. Totta kai, Ei ole salainen. muuta. Kiitoksia oikein paljon, kun pääsit käymään kylässä ja vielä kerran Ilman onnittelut. puolella. Kiitoksia ihana Sampo. Kiitos teille. Olit seuranamme. Huomenna nähdään. Anssi Kela on paikalla silloin. Anssi. Anssi, kelatkaa sitä.